Sisään. Onko täällä kilttejä rakentajia? Onko? Pukki tuli. Pukki on täällä. Tässä on teille lahjoja, jätkä. Kato, kun pukki toi hienoja lahjoja. Nyt on kiire taas. Kiire taas. Pukilla on vähän käheä ääni, mutta sitä se kai tekee, kun joulukiire. No niin, kiitos paljon pukille. Jumalauta. Mitäs se pukki oikein toi? Täällä on paketteja. Ei vitsi, me ollaan oltu oikeesti kilttejä. No niin, onko yksi molemmilla? Mitähän täällä on? Joulunpunainen. Voi jumalauta, tollasta me ollaan aina haluttu. Ei vitsi. Takaiska. Onneksi mä kirjoitin sille pukille, että me tarvittais tämmönen näin. Aika hyvä. Kato. Voi jumalauta, uusi takarenki. Oho. Minkä kokoinen? 190. Oota. Joo, Pirelli Diablo. Oi jumalauta. Ei. Laaturenki. Tää on kova sana. No niin, pukki toi tosiaan iskarin meille ja joo. Tosta tehdään tonne alas niin kiinnikkeet ja reijät siihen ja sitten heftetään kiinni. Toki tää on nyt pahvia, mutta tätä on vähän vaikea hitsata. Vai onko sulla semmoista pahvihitsiä? Teippi. Ai teippi, okei. Okay. Koska siihen tehdään useampi reikä, saisi korkeuden säädä. Meillä olisi tämmöistä 10 milliä paksu. Onko tämä tarpeeksi järeitä? Mun mielestä tuo on järeitä. Eiköhän me tehdä tosta kuule takaiskari alapään kiinnikkeitä. Lähdemme alapään kimppuun. Ettei alapää heilu ihan valtaan mennä. Virtalukko, eli ohjauslukko, mikä perhana rattilukko tää nyt on. Niin. Tää on katsastusvarustus ja meillä ei ole Tallinnan pojat ei antanut tähän avainta. Eli yritetään remeilöidä toi kansi pois tosta ja katsotaan lähteekö toi pesä pois siitä. No niin, kato, sehän lähti irti. No, sekin lähti irti. Ei lähe. Spede kato kun mä löysin romukopasta niin kliparit. Miltä tuntuu? Joo, aika hyvä. Onko? Ainakin edulliselta. Edullinen on. Joo, se on totta kyllä. Mutta. Eiköhän me näillä mennä. Mun mielestä tähän näyttää tästä kulmasta varsin menevältä. Joo, ei muuta kuin kapereiferi kuuluu. Just näin, ei muuta kuin suola aavikolle. Perhana. Pärisepäs vähän nyt. Aika heikota. Mutta eihän se voi ihmeempi pärinä ollakaan vähän yli 30 hevosvoimalla. Niin. Kato. On se vähän erilainen tää uusi iskari kuin tuo vanha. Vai mitä? Joo, mutta jos kääntää se oikein samoin päin, niin nythän se on. Kato joo, ne onkin identtiset. Myydään tää niin 70 eBayssä. Säilyy siinä. Kato. Alakiinnikettä. Yksi vaihtoehto. Kaksi korkeusvaihtoehtoa. Vähän pitää laittaa fylliä sinne väliin, muuten rupee kanittaa tuosta. Kyllä. Mutta sehän ei ole ongelma. Se tulisi tuohon. Ei hassumpi. Ja korkeussäätö toimii nyt. Kyllä. Oho. Siihen vaan räiskästää. Ei muuta kuin hitsiä. Sitten mennään hitsaushommiin.
Joo. Näyttäisi olevan hyvällä kohtaa. Eikö se ole? Ne on suorassakin perään. Ei muuta kuin lisää saumaa. Sä kova vetää hyvää saumaa. No hyvää ja hyvää, mutta eiköhän se siinä pysy. Joo, höyryy ainakin. No. Tää voi ehkä sorvata jotkut ihan asiaan kuuluvat polkitkin sitten lopuksi. Leikitään nyt prikoilla tässä näin mallauksen näin. Pieni välys. Joo. Tää ottaa toi väliputki pois, koska ei mahu toi säiliö tosta nousemaan. Sitten katellaan yläkiinnikin. Tässä taisi nyt käydä niin, että Suzuki ingenjöörit on laittanut ihan liikaa rautaa tähän. Ai. Ne on ihan edessä nää On. Otetaan kaikki ylimääräinen pois. Kaikki helvetin tingentangelit pois. Sehän kevenee siitä. Se kevenee. Ja tehopainosuhde kasvaa. Kuin urheilupyörässä. Joo, kyllä. Pysyykö tää kasassa enää? Jumalauta, urkki pääsee ajamaan jo. Ensimmäisen tyypin. Miltä tuntuu? Niin sanotut kuivat ajot. Hyvin menee. Onko housut kuivana vai märkänä? Vei noin lujaa. Viimeistellään vähän. Annahan mennä. Spede. Voit sä siistiä vielä perään niinku. Otetaan noin helkäti. Pitäisikö nää vetästä tosta? Nehuitsen Nevadaan ja. Kato Spede. Ei seisonta tukia. Onko tämä taikuutta? Tää on taikuutta. Magic. Meillä on maailman ainoa savake, joka pysyy itsenäisesti pystyssä. Me ollaan tasapainoisia. Joo. Rakenteita. Tämä on itsenäinen pyörä. Kyllä. Voiko kukaan selittää tätä? Miten tää on mahdollista? Katsokaa. Ei vaijereita. Ei siimoja. Tää on amazing. Awesome paikka. Haarukka. Anteeksi, mikä? Haarukka, koska olemme sivistyneitä ihmisiä, käytämme haarukkaa. Käytämme haarukkaa. Mahtuuko siihen se pultti kuule väliin? Mahtuu. Mahtuuhan se. Eli saamme säätömahdollisuuden. Korkeussäätö. Korkeussäätö. Miksei me laitettu ilmajousta tähän? Meillä on niin paljon kaasua ennestään, että Niin vaan. ei pidä liioitella. Olet oikeassa. Mennään hettaan kasaan. Okay. Laitetaan nää swingi-akselin laakerit. Eka toi väliputki sinne ja toinen toiselta puolelta ja toi. Nonni, nehän sopii kivasti. No niin, tässä oli tällaiset. Vähän sorvattiin tosta sopivammaksi akselille. Sehän käy siihen edelleenkin ihan hyvin. Katsotaan mitäs tää on aika hyvä. Ton verran sinne jää joku 3-4 milliä jää sinne enää väliin, että ei muuta kuin prikat molemmille puolille tai vaihtoehtoisesti 2 toiselle puolelle. Niin, riippuu vähän miten tää asettuu tohon. Joo. Se on hyvä. Se on. Katsotaan mites nää sopii nää satulat tohon. Joo. Tässähän nyt sellainen pikku juttu, että on Sradin keula ja noi satulat, mutta ilmaöljyn levyt, jotka on 10 milliä pienemmät. Niitä voi tulla
Voi tulla sanomista niinkö? Että jos ne jää liian kauas sitten. Niin, siinä voi käydä niin, että palat menee osittain ohi levyn ja sitten kun ne vähän siitä kuluu, niin alkaa palat ottaa toisiinsa eikä siihen levyyn. Mieti, jos tähän olisi keksitty joku työkalu, miten helppoa olisi ruuat. No, ja ne pysyis ne ruuvit kiinni. Niin. Yleensä meillä irtoaa, kun meillä ei nyt työkaluja, niin yleensä ne irtoaa sitten aina 10 kilometrin päästä. Mutta tähän näyttää hyvältä. Eihän ne jää paljon mitenkään tuolta. Katsotaan. Eihän se ole. Siinä ei ole hyvä jos pari milliä. Joo, tää on ihan hyvä. Semmonen juttu, että otetaan siitä palan ulkoreunasta niin pari milliä pois räväkällä kitkapintaa, niin sen jälkeen ei ole mitään ongelmaa. Kyllä. Molemmille puolille vaan tokikot kiinni, niin kyllä muuten pysähtyy. Toki pysähtyy. Tosiaan niin nyt Urkki ottaa sakset ja pahvia ja tekee tuohon semmosen välisapluun. Noniin. Vielä otettava. Joko sopii? Alkoi olla sopiva. Nyt se on siinä jo hyvin. Joo. Kyllä, kyllä. No niin, heftataanhan kuules. Katsotaan romahtaako pyörä meidän persuksen alla vai Joo. mitä tässä käy. Eli valeheftaus, osa 1. Nyt sekataan, että onko pyörä noin niin sanotusti niin kuin oikealla korkeudella ja tuleeko tästä nyt sitten niin kuin semmonen virallisesti rullaava projekti? Otas kuule istumaan siihen. Älä polta reisiäsi. No istuun siihen. Onko? No niinku... Temputapas vähän. Tuntuis muuten aika toimiva. Mitä? Loistavaa. Me olemme loistavia. Onko hyvä? Oh. Perhana. Awesome. Kyllä se Ducatikin jotain osaa. Oho. Hyvä Made in Italy. Ei muuta kuin ei me pizzalle mennä siltikään, vaikka meillä on italialainen iskari. Häh? Niin. Kebab on parasta. Kyllä. Miksi mua hengestyttää täällä? Hyperventilaatio. Oli niin jännä paikka tossa. No, nyt pistettiin renkaasiin vähän painetta, niin pistäpäs kuule rullaten tänne näin. On jo muuten aika paljon paremmin. Joo. Liikkuu paljon keveemmin kyllä. Taas meni niinku, voi sanoa niinku kerralla purkki ja putke. Me ollaan vaan niin hyvin. Joo.